paljon onnea vaan. Sä saat puhaltaa. Oi! Hyvä. Piha, sä oot kyllä tohonkin istumaan ja istumaan tilaa. Mulla toi on jättikakku, se mikä on siinä pöydällä. Mulla on ensin teille tällaiset kakkupalat. Vaan kaikki haluu syödä. Päivällä tankata, että se haluu syödä. Ai, haluuks sekin? Söisiköhän se kakkua, mitä luulette? Joo. Joo. Siinä on Esalle, älä anna Hilda ottaa, mä annan teille lusikat. Elsalle on tämmönen, kun Elsa ei pysty syömään tota kakkua, tykkäisitte tästä? No niin, hyvä. Sitten muutkin saa jätkiä tosta. Tykkää, kun tää laitetaan ja otetaan. Aha. No, otatko sen sitten, niin mä annan ton Sofialle. Mä en tiedä, tykkääkö se. Noin. Onks kaikilla nyt lusikat? Saatko se Elsa sen jätkiä auki? Hyvä. Eikö joku huomannut, että tää menee näin? Olisiko sun Pihla helpompi olla täällä näin? Pihla! Eikö huomannut, että tää menee näin? Laitat tänne penkistä ainakin hyvin.